Tämän sunnuntain evankeliumiteksti on Johanneksen evankeliumin luvusta 5. Tämän jälkeen oli eräs juutalaisten juhla ja Jeesus lähti Jerusalemiin. Jerusalemissa on lammasportin lähellä allas, jonka hebreankielinen nimi on Betesda. Sitä reunustaa 5 pylväshallia. Ja niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja ja halvaantuneita. Nämä odottivat, että vesi alkaisi liikkua. Aika ajoin näet Herran enkeli laskeutui lammikkoon ja pani veden kuohumaan. Ja se, joka ensimmäisenä astui kuohuvaa veteen, tuli terveeksi. Sairastipa hän mitä tautia tahansa. Siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Jeesus näki hänet siellä makaamassa vuoden matolla ja tiesi, että hän oli jo pitkään ollut sairas. Jeesus kysyi, tahdotko tulla terveeksi? Sairas vastasi, Herra, minulla ei ole ketään, joka auttaisi minut altaaseen, kun vesi kuohahtaa. Aina kun yritän sinne, joku toinen ehtii ennen minua. Jeesus sanoi hänelle, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Mies tuli heti terveeksi, otti vuoteensa ja käveli, mutta se päivä oli sapat. Niinpä juutalaiset sanoivat parannetulle, nyt on sapatti, ei sinun ole lupa kantaa vuodettasi. Mies vastasi heille, se joka teki minut terveeksi sanoi minulle, ota vuoteesi ja kävele. Silloin juutalaiset kysyivät, kuka se mies oli, joka käski sinun ottaa vuoteesi ja kävellä. Parannettu ei kuitenkaan tiennyt, kuka hän oli, sillä Jeesus oli jo hävinnyt väkijoukkoon. Myöhemmin Jeesus tapasi miehen temppelissä ja sanoi hänelle, sinä olet nyt terve, älä enää tee syntiä, ettei sinulle kävisi entistä pahemmin. Tämä on pyhä evankeliumi. Hiljennytään rukoukseen. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos sanastasi, elävästä ja eläväksi tekevästä sanasta. Lähetä nyt pyhä henkesi meille avaamaan meidän korviamme ja sydämiämme kuulemaan, ymmärtämään ja omistamaan se, mitä haluat tänään meille sanassasi jakaa. Isä, puhu meille. Me tahdomme kuulla sinun äänesi. Jeesuksen nimessä, aamen. Päivän tekstissä tapahtuu monenlaista. Siinä vedet kuohuvat, siinä sairaat paranevat, siinä juutalaiset tai varmaan paremmin tarkemmin vielä fariseukset, he suuttuvat ja nurisevat. Ja tästä tekstistä voisi löytää montakin hyvää teemaa saarnalle. Voitaisiin vaikka puhua siitä, mitenkä Jeesuksen parannusteot olivat sellaisia tunnustekoja, tuntomerkkejä, joista ihmisten olisi pitänyt ymmärtää, että tämä nyt on Messias. Tai voisimme ihmetellä sitä, minkä tähden Jeesus tässä ja monta muutakin kertaa tekee parannustekoja juuri sapattina, niin että hän saa monet hurskaat juutalaiset kiukustumaan. Tai voisimme puhua siitä ja ihmetellä sitä, mitenkä nuo fariseukset saattavat olla niin kovasydämisiä. Ja sitten voisimme miettiä, keitä ovat tämän päivän fariseukset. Tai voisimme myöskin miettiä sitä, että juuri tämä kertomus ja tämä tapaus on sellainen, jonka jälkeen juutalaiset alkoivat vainota Jeesusta, koska hän teki tällaista sapattina. Mutta nyt me emme puhu näistä teemoista enempää, vaan haluan lähestyä tätä tekstiä kolmen teeman valossa, ja olen nimittänyt ne teemat seuraavasti. Ensimmäinen teema on sakramentti. Toinen teema on, niin alhaalla ei kukaan kulje. Ja kolmas teema on lähetyksen näkökulma. Sakramentti. Mitä tekemistä tällä tekstillä on sakramentin kanssa? Mutta onhan tuo aika merkillinen kertomus. Siis aika ajoin pienen lähteen vesi kuohahtaa,
Ja sitten alkaa sairaiden kesken kilpajuoksu. Kuka ensimmäisenä pääsee kuohuvaan veteen, niin hän paranee sairaudestaan. Oliko ehkä niin, että se allas oli niin pieni, että siihen mahtui vain yksi kerrallaan. Mutta kaiken kaikkiaan kyllähän tuo vaikuttaa, tuo kertomus, vähän sellaiselta kansantarulta. Vähän niin kuin magialta, maagista vettä, joka kuohahtaa ja parantaa. Tai taikauskolta. Mutta kyse ei ole taikauskosta. Kyse ei ole magiasta, eikä myöskään mistään pelkästä kansantarusta. Nimittäin meillä on Raamatussa, kun luetaan ihan Vanhan testamentin alusta asti, meillä on useampiakin sellaisia kertomuksia tai tilanteita, joissa Jumala sitoo oman lupauksensa ja oman apunsa johonkin silmin nähtävään tai käsin kosketeltavaan asiaan. Ajatellaan vaikkapa toisessa Mooseksen kirjassa, oliko se toinen Mooseksen kirja, no kuitenkin siellä, missä kerrotaan Israelin kansan erämaan vaelluksesta. Siellä erään kerran kansan joukkoon pääsi myrkyllisiä käärmeitä. Ja niiden käärmeiden purema oli tappava. Ja niin kansa alkoi huutaa Herraa avuksi. Ja sitten Jumala antoi Moosekselle tehtävän, tee pronssinen käärme. Ja aseta se käärme kepin päähän ja sitten kansan keskelle. Ja sano kansalle, että jokainen, joka katsoo siihen käärmeeseen, parantuu. Ei siinäkään sinänsä tunnu olevan mitään järkeä. Miten joku pronssista tehty käärme voisi parantaa käärmeen puremilta? Mutta ei siinä pronssikäärmeessä ollut mitään maagista voimaa. Vaan kyse oli siitä, että sillä kertaa Jumala oli jostain syystä halunnut oman apunsa ja lupauksensa liittää siihen käärmeeseen, pronssiseen käärmeeseen. Jumala oli se, joka paransi ja auttoi. Hänessä oli voima, mutta sillä kertaa hän sitoi apunsa siihen pronssikäärmeen katsomiseen. Sillä oli varmasti oma viisautensa ja itse asiassa, kun me luemme Raamattua kokonaisuutena, me näemme, mikä se viisaus oli. Siinä oli määrätty esikuva. Tai toinen Vanhan testamentin kertomus toisesta kuningasten kirjasta. Siellä meille kerrotaan Syyrian kuninkaan sotapäälliköstä Naamanista, joka sairastui spitaaliin. Ja sitten hänelle kerrottiin, että Israelissa on Jumalan mies nimeltä Elisa, joka voi auttaa sinua, joka voi parantaa sinut. Ja niin sitten Naaman tulee Elisan luokse ja kysyy apua ja saa sellaisen ohjeen, jota hän ei oikein osaa ottaa vastaan. Ei ymmärrä. Miten tuo nyt voisi auttaa, kun nimittäin Elisa antaa ohjeeksi, että sinun pitää 7 kertaa kylpeä Jordan virrassa. Naaman suorastaan suuttuu siitä, eikö meillä siellä kotimaassa Syyriassa ole tarpeeksi hyviä virtoja, joissa peseytyä. Mutta sitten hän kuitenkin lopulta nöyrtyy ja tekee niin kuin profeetta oli neuvonut ja parantuu sairaudestaan. Ei sen tähden, että Jordanin vesi olisi jollain tavalla maagista, että Jordanin vesi sinänsä olisi jollain tavalla parantavaa, mutta sillä kertaa Jumala oman apunsa ja lupauksensa sitoi siihen Jordanin veteen ja 7 peseytymiseen Jordanissa. Tai profeetta Jesajan kirjassa. Meille kerrotaan, miten profeetta Jesaja saa kohdata Jumalan pyhyyden. Ja Jumalan pyhyyden edessä hän kokee syvästi oman syntisyytensä ja hän huutaa, että voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet ja minä elän kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Ja nyt silmäni ovat saaneet nähdä Herran Sebaotin. Mitä tapahtuu? Yksi enkeleistä ottaa alttarilta hiilen, hehkuvan hiilen ja koskettaa sillä profeetan huulia ja sanoo, näin on sinun velkasi maksettu ja syntisi sovitettu. Ei se alttarin hiili ollut mitenkään mikään maaginen esine. Mutta sillä kertaa Jumala anteeksi antonsa
sitoi siihen hiileen. Ja kun se kosketti profeetan suuta ja hän sai kuulla ne sanat, niin hän sai jättää syntitaakkansa. Hän sai anteeksi ja sai lähteä tekemään työtä profeettana. Aika ajoin Jumala sitoo lupauksensa ja apunsa meille näkyviin ja kosketeltaviin asioihin. Päivän tekstissä Jumala on sitonut apunsa Betesdan lähteen veteen silloin, kun se kuohahtaa. Ja ajattelen, että näissä kaikissa, ja varmasti löytyisi lisääkin esimerkkejä, näissä kaikissa on kyse jonkinlaisesta sakramentin esikuvasta. Mutta vain esikuvasta. Meillä kristityillä on paljon enemmän kuin nämä esikuvat. Meillä on enemmän kuin pronssikäärme. Meillä on enemmän kuin Jordanin vesi. Meillä on enemmän kuin alttarin hiili. Meillä on enemmän kuin Betesdan lähde. Koska meillä on Kristus. Kaikki nämä esikuvat omalla tavallaan viittaavat Kristukseen ja siihen, mitenkä nyt sakramenteissa Kristus on kohdattavissa. Tämäkin mies Betesdan lähteellä, hän sai nyt kohdata Kristuksen. Kristus auttoi häntä, mutta ei sillä tavalla, että Jeesus olisi jäänyt siihen odottelemaan ja istuskelemaan lammen rannalle, lähteen rannalle, odottamaan se veden kuohumista ja sitten tönässyt miehen sinne ensimmäisenä kuohuvaan veteen. Nyt ei tarvinnut odottaa enää sellaista, koska nyt tässä miehen vierellä oli paljon enemmän kuin se Betesdan lähde. Siinä oli nyt Jumalan ihmiseksi tullut lupaus ja Jumalan kaikkien lupausten täyttymys. Jeesus Kristus. Ja niin hän sanoo miehelle, ota vuoteesi ja kävele. Ja mies tuli heti terveeksi. Meillä on sakramentit. Ja nekin ovat käsiin kosketeltavia, silmin nähtäviä asioita, joissa ei ole mitään maagista. Kastevesi ei ole mitään maagista vettä. Leipä ja viini, jota meille tänään täällä ehtoollisessa tarjotaan, se on ihan tavallista leipää ja viiniä. Ei niissä ole mitään maagista. Mutta nyt Jumala on nähnyt hyväksi näihin sakramentteihin liittää lupauksensa ja apunsa. Ja ehkä vieläkin enemmän, liittää niihin itsensä Kristuksen. Niin, että kun meidät kastetaan, niin siinä me kohtaamme tämän Kristuksen, joka Betesdan lähteen rannalla paransi tämän miehen. Koska kaste on liittämistä Kristuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen, niin kuin apostoli Paavali opettaa. Tai pukeutumista Kristukseen. Tai ehtoollisessa meillä on lupaus siitä, tässä on meidän Herramme Kristuksen ruumis ja veri, meidän puolestamme annettu ja vuodatettu. Näin Jumala nyt on hyväksi nähnyt sitoa anteeksi antamuksen lahjan ja lupauksen ehtoollisleipään ja ehtoollisviiniin. Emme me ymmärrä, miksi se on näin. Eikä meidän tarvitse ymmärtää. Jumala on nähnyt hyväksi niin tehdä. Ja kun hän kehottaa meitä syömään ja juomaan ja siinä kohtaamaan Kristuksen, mitä me teemme? Me syömme ja juomme. Ja siinä kohtaamme Kristuksen. Hänet, joka armahtaa. Toinen kohta. Niin alhaalla ei kukaan kulje. Niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus olisi. Hän ei ketään luotansa sulje, eikä karkota yhtään pois. Tämä parantamisihme poikkeaa, jos se ihan kaikista, niin suurimmasta osasta muita parantamisihmeitä, mitä evankeliumeissa on. Nimittäin useimmin on niin, että avun tarvitsija huutaa Jeesusta avuksi.
Vaikkapa niin kuin Jerikon tiellä sokea mies huutaa, kun hän saa kuulla, että Jeesus kulkee kohta ohi. Hän huutaa sieltä, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Tai joskus avun tarvitsija kannetaan Jeesuksen luokse, niin kuin erään kerran ystävät kantoivat halvaantuneen ystävänsä Jeesuksen luokse, ja kun eivät voineet ovesta tulla sisään, niin purkivat talon katon ja sieltä laskivat sitten vuoteen Jeesuksen jalkojen eteen. Tai joskus Jeesus tullaan hakemaan sairasvuoteen äärelle tai jopa kuolin vuoteen äärelle. Niin kuin vaikka siinä, kun Jairuksen tytär on ensin sairaana, Jeesus tullaan hakemaan ja kun hän tulee paikalle, hänelle kerrotaan, että tyttö on jo kuollut. Jeesus menee sisälle taloon ja parantaa tytön tai herättää kuolleista. Mutta nyt tässä tämän päivän tekstissä sairas ihminen ei itse aktiivisesti etsi Jeesusta. Hän ei huuda Jeesusta avuksi, vaan nyt onkin toisinpäin. Jeesus näkee hänet. Jeesus tulee hänen luokseen, puhuttelee häntä. Siellä on Betestan altaalla koolla joukko kurjia ihmisiä. Siinä on monenlaista sairasta. Sokeita, rampoja ja halvaantuneita. Ihmisiä, jotka ovat yhteiskunnan ulkopuolella, jotka elävät pelkästään armopalojen varassa. Köyhiä, avuttomia, sairaita. Heidän keskelleen Jeesus tulee. Ja sitten vielä siinäkin joukossa hän näkee sen kaikkein kurjimman. Kaikkein toivottomimman. Ajatelkaa, 38 vuotta. Se on pitkä aika. 38 vuotta mies on odottanut, että joku auttaisi hänet lähteä veteen, kun se kuohahtaa. Ja aina joku toinen on ehtinyt ensin. 38 vuotta. Ja tuo hänen sanansa Jeesukselle jotenkin niin koskettava ja satuttava. Herra, minulla ei ole ketään, joka auttaisi minua. Minulla ei ole ketään. 38 vuotta niin, että minulla ei ole ketään. 38 vuotta yksinäisyyttä. 38 vuotta toivottomuutta. 38 vuotta avutonta elämää, odottaen jos kuitenkin joku ja kukaan ei tule. Minulla ei ole ketään. Niin alhaalla ei kukaan kulje. Siinä oli mies, joka oli niin alhaalla, mutta ei kuitenkaan niin alhaalla, etteikö Jeesus olisi nähnyt hän. Ja nimenomaan hänet Jeesus näkee. Näki toki ne muutkin. Mutta nimenomaan hänen kohdalleen Jeesus tulee. Tällainen vapahtaja meillä on. Varmasti siitä altaan ohi kulki paljon hurskaita ihmisiä, paljon avuliaita ihmisiä. Mutta hekään eivät olleet nähneet tätä yhtä, kaikkein kurjin. Mutta Jeesus näki. Hän tiesi. Hän tunsi. Hän pysähtyi kohdalle. Hän puhutteli. Ja hän auttoi. Koska niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus olisi. En tiedä, pystyykö kukaan meistä, pystymmekö me jotenkin eläytymään tämän miehen tilanteeseen. 38 vuotta. Mutta voi olla, että täällä meidänkin keskellämme on niitä, jotka jollain tavalla voivat siihen kokemukseen eläytyä. Minulla ei ole ketään.
yksinäisyys, avuttomuus. Voi olla, että tämän korona-ajan keskellä on paljonkin niitä ihmisiä, jotka ovat kokeneet jotain tästä. Ehkä yksin kotona, ehkä sairaana, eikä ole ketään, joka auttaisi. Mutta silloinkin Jeesus tietää, hän tuntee, hän näkee, hän tulee vierelle ja hän sanoo, minä olen sinua varten. Minä olen sinua varten, koska minä olen sinun vapahtajasi. Ja hän tulee siihen vierelle ja uudestaan lausuu ne ihanat sanat, älä pelkää, ole turvallisella mielellä. Minä olen sinun vapahtajasi. Minulla on eräs ystävä, joka eräällä tavalla koki jotain samaa kuin tuo mies. Ei ehkä 38 vuotta, mutta kuitenkin. Hänkin saattoi sanoa, että ei ole ketään, joka auttaisi. Itse ei pystynyt itseään auttamaan. Ja sitten Kristus tuli ja auttoi. Antoi uuden elämän. Ja tämä ystävä on monta kertaa sanonut näin. Jumalalle ei ole toivottomia tapauksia. On vain toivottomia ihmisiä. Mutta toivottoman ihmisen vierelle tulee hän, jolla on antaa toivo. Koska Jumalalle on kaikki mahdollista. Hänellä ei ole, tai hänelle ei ole toivottomia tapauksia. Vielä kolmas kohta, lähetyksen näkökulma. Mitä ihmettä tällä tekstillä on tekemistä lähetystyön kanssa? Sinä olet nyt terve. Älä enää tee syntiä, ettei sinulle kävisi entistä pahemmin. Muistan joskus, olinkohan 16 tai 17-vuotias, erässä raamattupiirissä meillä oli tämä teksti käsittelyssä ja siinä sitten, olikohan joku nuorison ohjaaja tai joku etukäteen tehnyt vähän kysymyksiä raamattupiiriä varten ja yksi kysymys oli, että mikä voisi olla vielä pahempaa kuin 38 vuoden sairastaminen. Ja muistan, että jo silloin 16-17-vuotiaan teologisella osaamisella siihen oli helppo vastata. Vielä pahempaa olisi se, että joutuisi iankaikkisesti eroon Jumalasta, joutuisi kadotukseen. Kun me luemme evankeliumeita ja niitä kertomuksia, joissa Jeesus parantaa sairaita, niin hänellä on aina niissä iankaikkisuusnäkökulma. Sinä olet nyt parantunut, mutta muista, että iankaikkisuus on edessä. Älä tee syntiä, ettei sinulla jotain vielä pahempaa tapahtuisi. Lähetystyössä, riippuen vähän siitä, missä ollaan työssä, mutta aika monessa monella lähetyskentällä vastaan tulee käsittämätöntä inhimillistä hätää. Köyhyyttä, sairautta, orpoutta. Tai ajatellaan vaikka sitä työtä, jota me teemme pakolaisleireillä Ugandassa. Sinne tulee ihmisiä Etelä-Sudanista, sisällissodan jaloista, ja monet heistä ovat menettäneet inhimillisesti kaiken muun, paitsi oman henkensä. Omaisuus on mennyt, perhe on tapettu, ystävät, omaiset jääneet sinne. Kaikki on mennyt. Käsittämätöntä inhimillistä kärsimystä, ja se tulee silmille, tulee lähetystyöntekijän silmille. On pakko auttaa niillä resursseilla, mitä on. Ja se on oikein. Ja kuitenkin aina muistaen sen, että näiden ihmisten kaikkein tärkein asia ei ole se, miten he pärjäävät tässä elämässä tästä eteenpäin. Vaan kaikkein tärkein asia on,
mitä heille kuuluu tämän elämän jälkeen. Ettei heille vain tapahtuisi jotain vielä pahempaa kuin se, mitä he ovat jo joutuneet kokemaan. Ja sen tähden lähetystyössä on aina oltava kirkkaana näky siitä, että evankeliumi ei ole tätä elämää varten pääsääntöisesti, vaan se on tulevaa varten. Ja sitä evankeliumia meidät on lähetetty viemään. Iankaikkisen elämän evankeliumia. Punainen Risti tekee paljon hyvää työtä. Amnesty International tekee paljon hyvää työtä. YK tekee paljon hyvää työtä. Mutta Kristuksen kirkolla on jotain sellaista annettavaa, mitä näillä muilla ei ole. He voivat tehdä paljon hyvää työtä tätä aikaa, tätä elämää varten. Me voimme tehdä hyvää työtä iankaikkisuutta varten. Ja se meidän täytyy aina pitää mielessä. Tänä päivänä liian usein näyttää siltä, että lähetystyö jotenkin kutistuu tai yksipuolistuu vain niin sanotuksi kansainväliseksi diakoniaksi, eli auttamistyöksi. Ehkä rauhantyöksi, ehkä siihen, että tavoitteena on saada oikeudenmukaisuutta yhteiskuntiin. Ne ovat tärkeitä asioita, mutta ne eivät ole sitä, mitä kirkolla ennen kaikkea on annettavana. Sen tähden lähetystyössä on jotenkin jatkuvasti pidettävä kirkkaana mielessä ja ikään kuin aina uudestaan ja uudestaan sanoitettava selvästi, mitä eroa on punaisella ristillä ja Kristuksen ristillä. Lähetystyössä meidät on lähetetty julistamaan Kristuksen ristiä, syntien sovitusta, kuoleman voittoa, iankaikkista elämää. Ja sitten tietenkin myös jakamaan Kristuksen rakkautta tätäkin elämää varten niillä resursseilla, joita meillä on. Lähetystyön perimmäinen tavoite on oikeastaan aika hienosti sanoitettu tämän sunnuntai Vanhan testamentin tekstissä. Sen me jo kuulimme luettavan. Siinä viimeinen jae sanoo näin. Maan ääriltä saakka me kuulemme laulujen kaikuvan ylistykseksi vanhurskaalle. Meidät lähetetään maan ääriin saakka, jotta sielläkin ihmiset saisivat kuulla Kristuksesta ja heidän sydämiinsä voisi syttyä uusi laulu, ylistyslaulu Kristukselle. Niin, että kerran sitten perillä siinä suuressa juhlakuorossa olisi laulajaa ja ylistyksen antajaa kaikista kansoista, kaikista kielistä, kaikista heimoista. Ja että mekin saisimme, me suomalaiset, me Helsingin Lutherin kirkon kävijät, että mekin saisimme liittää äänemme siihen kuoroon.